Oletko sä kuullut paikasta nimeltä Point Nemo? Se on suorastaan kaikkien introverttien paratiisi, sillä se on yksi maailman syrjäisimmistä paikoista. Se on niin kutsuttu luotsepääsemättömyyden napa, eli siis piste, mikä on kaikkein kauimpana kaikista rannikoista. Tällainen piste voidaan määrittää erikseen vaikkapa saarelle tai mantereelle. Point Nemo on valtamerten luotsepääsemättömyyden napa ja se sijaitsee eteläisellä Tyynellä valtamerellä. Piste sijaitsee noin 2688 kilometrin päässä lähimmistä rannoista, eli Pitcairnin saarista, Chilelle kuuluvasta Motynyistä ja Antarktikseen kuuluvasta Maher-saaresta. Paikan sijainti on niin syrjäinen, että 400 kilometrin säteellä ei kulje säännöllisiä meri- tai lentoreittejä. Itse asiassa paikan lähimmät naapurit onkin astronautit kansainvälisellä avaruusasemalla, joka kiertää maapallon ympäri noin 400 kilometrin korkeudessa. Nimi Point Nemo on peräisin kirjailija Jules Vernen romaaneissa seikkailevalta kapteeni Nemolta. Nemo tarkoittaa latinaksi ei kukaan. Mielenkiintoinen yksityiskohta on, että syrjäisyytensä takia paikasta on muodostunut avaruusromuhautausmaa ja vuosikymmenten saatossa alueelle onkin upotettu satoja käytöstä poistettuja satelliitteja sekä avaruusasemat Mir ja Skylab. Ja tää video friendille, kenenkaan lähette reissuun Point Nemolle.